No niin, sittenhän me taas jatketaan. Sakkeripuiston täällä yläpäässä istuskelen. Tässä on niin mukava paikka. Tänään, mistähän mä nyt aloittaisin? Aloitetaan vaikka tuosta, että eräs palestiinalaisvirkamies, joka on ollut mukana jollakin tavalla noissa neuvotteluissa, niin väittää, että Hamas olisi valmis luovuttamaan kaikki panttivangit pysyvää tulitaukoa vastaan. No, tähän pitää tietysti suhtautua niin, että onhan se teoriassa mahdollista, että se on tottakin, mutta kuitenkin kyseessä on palestiinalainen virkamies, että tiedä sitten. Ranska sanoo, että jos Iran ei suostu ydinasesopimukseen, niin sotilaallinen yhteenotto on väistämätön, ja niin siltähän se nyt kovasti näyttää. Sitten varsin erikoinen pikku uutinen. OECD sanoo, että OECD-maista niin Israelin talous kasvaa keskimääräistä nopeammin. Tämä melkoisen ihmeellinen maa, kun sodan aikanakin tämän talous kasvaa nopeammin kuin muilla. Tosin se ei ole mulle yllätys, mutta kyllä se voi niin kuin tavallisessa maailmassa niin olla vähän yllättävää. Sitten tämmönen kuin raja-aita, siis Meksikon rajalle rakennettava USA:n rakentama aitahan ei ole mikään heidän keksintönsä. Täältähän se on kopioinut aikanaan, kun tuohon länsirannan reunalle tehtiin aitaa, niin terroriteothan romahti oikein mahdottomasti ja se on osoittautunut hyväksi asiaksi. Mutta nyt sitten Israel meinaa ruveta rakentamaan Jordanian rajalle, siis Jordanjoen rantamille, niin koko matkalle aitaa. Sen takia, että sieltä tehdään terrori-iskuja ja sitten, että siellä salakuljetetaan aseita kovasti. Ja se varmaan on ihan järkevää sekin, vaikka rahahan siinä taas palaa ihan tavallaan turhaan, vaikka kuinka paljon, mutta se on taas näiden palestiinalaisten tavoitekin vissiin. No joo, sitten otetaanpas pieni juttu, kun tässä on vaalitkin teillä siellä, niin tämä vähän varmaan sattuu aika hyvin siihen. Kun sosiaalitukien osalla rahat meinaa olla aika vähis ja meinaa hiipua ja muuta, niin mä nyt otan oman kommenttini tähänkin asiaan, kun mulla on se hyvä puoli, että kun mä en pelkää enää muuta kuin Jumalaa ja hyttysiä, niin mä uskallan puuttua. Mun suosikkikirja sanoo, että muukalaisia ei saa sortaa. Ja se ajatus ja lause toistuu siinä kirjassa useita kertoja melkoisen painokkaasti. Ja minä olen vahvasti samaa mieltä. Muukalaisia ei saa sortaa. Mutta mun suosikkikirjassa ei yhdessäkään kohdassa lue, että muukalaisia pitää hyysätä ja elättää ja niiden puolesta pitää yhteiskuntaa muuttaa ihan toisenlaiseksi, jotta ne varmaan viihtyy ja niillä on varmaan hyvä olla ja niin edespäin. Semmoista ohjetta mun suosikkikirjasta ei löydy mistään, ei yhtäkään. Ja muukalaisten hyysääminen, niin minusta on kaiken lisäksi väärin. Mä oon aika monessa maassa ollut ja missään maassa mulle ei ole koskaan tarjottu rahaa eikä mitään muutakaan etuisuuksia millään tavalla. Mä oon aina joutunut elättämään itteni ja mä oon sitä mieltä, että se on ihan oikein. Sillä lailla. No se siitä. Otetaan sitten vähän mielenkiintoista vielä loppuun. Länsimuurilla, siis itkumuurilla, niin mitä nimeä nyt haluattekaan käyttää siitä. Westwallihan siellä Lontoon murteella on. Niin sitä nyt putsataan, kun on pääsiäinen tulossa. Ja se tarkoittaa se putsaaminen sitä, että sieltä otetaan, kun ihmisillä on tapana tehdä niin, että ne ottaa paperin palan, kirjoittaa siihen sitten vakavia rukousaiheitaan ja
ne pujottaa ne sinne kivien väliin sitten. Ja ne on ihan paperia täynnä ne raot siellä. Ja nyt niitä putsataan pois sitten pääsiäiseksi. Sitten pääsiäisenä on sitten taas vähän enemmän tilaa niitä sinne laitella. No, mulla ei ole tämmöistä tapaa ollut. Kyllä mä oon käynyt siellä muurilla ja monta kertaa vähän miettinyt syntyjä syviäkin siellä. Mutta kerran me käytiin ihan muuten vaan siellä pyörähtämässä ja kun lähdettiin pois, niin mun vaimo sanoi, että hän laittoi lapun kiven väliin. Ja mulla niinku kulmakarvat nousi, koska mun vaimo Margit ei ole sen tyylinen ihminen mun mielestä ollenkaan. Sillä on enemmänkin semmonen tyyli, että jos mä en saa jotain asiaa niin sanotusti änttiin, niin se sanoo ääneen, että kuules taivaan isä, että Jukka ei saa tätä hoidettua, että laitapas tuo kuntoon. Ja sitten hetken päästä mä yleensä joudun vähän nolona nöyristelemään. Mutta joo, niin siis siitä länsimuurista Margit laittoi sinne, olisiko joku 4-5 vuotta sitten, laittoi sinne lapun sinne muurin väliin ja mä sitten vähän, kun olin kiinnostunut, että mikähän tää juttu nyt on, niin kysyin, että saaks mä tietää yhtään niitä aiheita, mitä siihen oli kirjoitettu. Ja hän sitten kertoi. Ja mä sitten sanoin siinä, että no tietysti saahan ne asiat esiin tuoda, ei siinä mitään, mutta kyllähän nämä nyt, kun silloin asia oli ihan oikeasti niin, että ne oli niin täysin mahdottomia asioita. Ja mä nyt sitten jotenkin sitä ilmaisin sitä asiaa niin, että saahan sitä tietysti semmosiakin pyydellä ja kysellä. Nyt niistä asioista 2 on toteutunut. Mielenkiintoista. Pitäkää mukava päivä.